Meillä tässä tällainen kyllä hullu. Luulee pystyvänsä ennustamaan säätä ja ihan paska. Ja turha jätkähän se on. Haastatteluiksi pitäisi tehdä. Aika turhaa ennustaa, että määrärahat menee tällaiseen paskaan. No niin, kuinka kauan sä oot ton helvetin kumiankan kanssa tässä ennustellut tota säätä? Semmoset 9 vuotta tullut tässä yhtä mittaa ennustettua. 9 vuotta. Miten sä oot ennustanut? Ihan sillä, että se Ankka tietää kyllä aika paljon, että... Se on muovia. Joo, se on sellainen nokka, että se tietää asioita. Se on kuitenkin muovia, että se ei elä. Niin, pitää muistaa, että Ankathan ovat kotoisin dinojen ajalta. No ei varmaan ole jotain muovia. Ei voi tietää mistään mitään, kun se on tehtaassa tehty. No, näpä nyt katsojalle sinne, niin pieni tämmönen tarinan tynkä. Tehän näin. Älkä vittu, jos et ole sillä kauhean ikävää tämmönen. Minä löysin tämän 3 viikkoa sitten ojasta. Se oli aika huonokuntoinen. Se 9 vuotta oot ton kanssa kuitenkin hommia tehnyt ja löysit sen 3 viikkoa sitten. Niin Sitten minä otin sen kotiin. Pidin sitä huolta ja nyt se on minun arvokkain esineeni. Niin. Ennustaa tuon sään. No, mitä se tekee se Ankka? Tekeekö se mitään? Se on minun mukanani joka paikassa, mihin minä menen. Autolla ja pyörällä ja Liikkuuko se? kaupassa ja kyllä se liikkuu sillä jalalla. Missä? Mitä ne siellä on? Katsojille tiedoksi, että jalkoja ei näy. Kyllä ne siellä on ja se on minun hyvin rakas, minä en luopu. Niin, tällainen hullu sitten tänään, että onko sä saanut koskaan ennustuksessa oikein? Joo, viimeksi joulukuun 73 kokeilin itse ja silloin onnistui. Joulukuun 73. Mitäs kauan siitä nyt onkaan? 9 vuotta. Siitä on kuule melkein 40 vuotta. Joo. Niin. Pitäisikö meidän lähteä syömään Ankalla vähän nälkä? Ei pitäis. Nyt otetaan kuule haastatella ja sä saat tässä kuule ennustaa tätä säätä. Oota vähän, aloitetaan. Minä en sinua halua. Joo. Voit sä siihen jäädä tähän näin. Avustaja. Herra on niin pöpy päästä, että tarvitsee avustaja. Vaihda toi paita, toi hirveä. Kuten huomaa, tämähän on aivan... Hei, vielä yksi. Kylvetä Ankka. Ankka haluaa kylvetä. Ei kun nyt ei. Kato, Ankka, voit sä kylvettää se uudestaan? Olet nyt hiljaa siinä, kun tää on muovia. Tänne ei tarvii kylpeä. Voit mennä vaan. Joo, no niin. Joo, ja tämä muoviankka, joka pää saa tällä. Kato painetta tosta tollasella. Se ennustaa muka säätä. Ennustapas nyt perkeleen Ankkasta, että mitä ilmasta säätä tässä kesän aikana tulee olemaan, että nyt tuli kuuma päästä. Jos saan vastata, mutta minä voin vastata. No. Kesäistä ilmaa ja tuulista. Joskus sadetta, joskus pilvistä. Sadetta. Tänään viimeksi muun muassa niin kattelin tuota ikkunasta, niin siellä oli semmonen poika, niin se ei kyllä yhtään tiennyt, että millaista säällä tulee. No, et kuule sinäkään kyllä tiedä oikein. Niin. Tää ei pitänyt Kato, ei oikein hullulla ei pidä pokka. Kiitos. Tämä oli tässä.